Maanantai, uusi viikko käynnissä. Hyvää maanantaita. Vähän jotenkin nuutunut olo taas niin paljon tullut. Viikonloppunakin siivoiltuu paikkoja. Tänä aamunakin 4 jälkeen ylös, ei vaan saa nukuttaa. Yö pätkittää nukkumista ja ei oikein tuu mitään. Joku ihmetteli sitä, tai monikinko siinä ihmetteli sitä rapinaa siinä videolla, niin sillä kanavideolla, niin en kyllä osso sanoa. Ja sit joku oli laskenut, että tai muutamakin taas laski, että ei joku 7 kanoja, mutta se 4 minuutin 20 sekunnin kohdalla yksi livahti ainakin sinne mökkiin ja en kahtanut sitten tarkemmin, milloin se tuli sieltä pois. Tuliko se pois vai onko se vieläkin siellä? Sitä rapinaa kuului 11-12 minuutin 13 minuutin seutuvilla. Silloinhan siinä oli 7 kannaa. Oliko se yksillä mökissä? Ja se kamerahan ei kuvannut siihen ihan kanala ja tuulaita, että siinäkin pääsi kanaa piiloon kameralta. En tiedä. Mitä oli rapinut? Kyllähän ne kanat touhuvaa ihan. Mitä sattuu välillä omia juttuja? Kävelovat kuoppia ja onkaloita. Naputteluovat ja rapsutteluovat. Katsotaan lähtee joku sitten käynti, 1/2 minuutin hehku siitä. Nyt taas humahtoo. Nollassa on suunnilleen nyt lämpötila ulkona. Se kuuluu tässä, kun te, jos ei hirveesti oo tuulehuminoita tai muuta, vaikka se tuo naksuttaa, niin monesti sen kuuluu, kun se humahtaa se hehku tuolla emusarjassa. Liekki sinne palaamaan vähäksi aikaa. Ja hehkuu se hehkutulppa ja sitten se tietyssä pisteessä laskoo sinne siitä säiliöstä sitä polttoainetta vähän ja se humahtaa palaamaan. Niin sen kuuluu kyllä aika monesti sinne. Kuuluu. Ei nyt kovaa, mutta niin muutamia sekuntia sen jälkeen, kun teräyttää käänti, niin just ainakin itse olen huomannut lähtöä parhaiten. Joo, pitäis jatko askareita. Valaametti tuonne hollille ja niin sanotusti hollille ja siivoushommat jatkuu. Arvokkes mihin ollaan mänössä. Kyllä on muuten lumet huventunut viime päivinä, painunut kassaa. Pihatieltä tullut hiekkoa näkyviin. Tähän katsoa mitä turauko virallinen mittauspiste näyttää lumimääräksi. Kahdeskymmenes päivä maaliskuuta 2023. No oho! Sanonpa minä, että on muuten lumet huveen. On muuten huveen. 45 senttiä. 45, 55, 65. Olisiko se 70 senttiä varmaan ollut tuossa vai enemmänkin? Ei tullut pahattua silloin, kun se oli maksimissaan lumimäärä. Mutta on siitä 2-30 senttiä heittämällä huventa. Ja siis tuohan on, tää ei kannata ottaa vakavasti, tää on turaukon mittauspiste. Ei mikään virallinen. Mut näette ihan puuta heinää. Tuo on tuo toinen. Toinen. Se näytti 55. Tuonne 45 ja tuonne 55, niin
siitä voitte tehdä omat päätelmät, että mitenkä virallinen se on. Mittauspiste. Tai mittauspisteet. Eihän se ole, kun sinun johonkin päästä aurinkoja, johonkin käy tuulia, jossain ei käy tuulia. Silleen koetin nuo kahtoa, että nuo pysyis suht normaalina noissa. Niihin ei lingota eikä tuuskukinoksia tuu, mutta kyllä ne vaan heittää. Nyt se on pajan lämmityspäivä, eilen ei tarvinnutkaan lämmittiin. Jos me en oo lämmittää, ei siitä pääse mihin. Ei pääse. Mistä vasta? Tänne alle. Noni. Kokeillaanko kohta ihan extemporna, toimiiko saha? Onko sahalla tänään hyvä vai huono päivä? Mihinkään sitä en nyt tänään tarvinnut. Ihan vaan, että toimiiko. Se on nyt taas parehen päivää, kun se on huilannut. Aina ihan arvotus. Se on aina ihan arvostus toimii, kun se valee. Saattaa olla vähän niin kuin ihmisillekin. Välillä on huono päivä ja välillä on hyvä päivä. Ryppy päälle. Tässä joskus jatkaa tää käynnistysnaruko. Tää on vähän lyhyellä, niin vaihto pitempi. Niin monta kertaa joutunut lyhentämään. Sahalla on tänään hyvä päivä. Hyvä päivä. Hienosti toimii. Stiili. Ei me vielä tarvi sahaa kauppaan lähteä. Voisi sitä ehkä joskus kokeilla jotta muutakin merkkiä, vaikka sitä ekkoa, jos tästä aika jättää.
tuosta aika jättää. Jäät ajat vaan ollut isällä stiiliä ja itselläänkin stiiliä. Verrattaa aika hyvin ne on toiminut. Nykysahat vaan mennään vähän siihen komponenttien laatuheikkinen. Kaikille varmaan sama homma. Tässä hintaluokassa se hoi. Nyt niin kuin puhutaan tämmöstä 4-5 sahoista harrastelijakäyttöä. Ei oo mitään järkeä meikäläisen mitään tonne sahaa. Vähän kalikoita silloin tällä sahaa. Sit kannattaa nekki harrastelun sahaat jättei. Ostoo valmiit puut. Kyllä se ekko vahvoilla on seuraavaksi. Kokkeilta onks sitä monet keikko. En tiedä vaan onko siellä. No kyllä meiltä se on kurkkasi. On siellä jotain 4-5 mutta hintaluoksessa. Pitääkö siihen laittaa vähän enemmän? Joo. Joo, Pati, joo. Tällä puolella aukkaan paljon mitään siivottavaa. Siinä on vähän metallikeräyksiä. Puut, hiirenloukkuja. Muutama lumiharja. Siellä on tuo, onko tää uusi painekytkentä? Oi vissi. Tähän vesijärjestelmään ja siinä on katkaisija. Kaivonpumpulle, sisätilan lämmitin. Kasvos ottaa sun hengityssuojaimeen. Säästettäviä kaikki. Kaikki. Täällä akkaa sitten. Täältä on hirveen määrän raivannut rajuva ja roskoa pois. Loput alkaa olla semmoista, mitä pitää säästellä. Kyllä. Tuossa vaiheessa käytiin vaihtaa siltä mummon mökiltä se isompi, tai pienempi, mummon mökiltä se pienempi jääkaappi tähän ja isompi sinne, missä oli vakaasti alaosassa. Eihän siinä mitään, tää jatko.
Joo, jää järri katoksi. Jotta ranteen. Lunta ja ranteen. Ei jaksa nyt. Lähettävä leppeen. Lopunut. Ei silloin ei, jos ei jaksa. Maanantai-päivä. Hyvää maanantai-jatkoa. Kahan tuon pajan uuni, saakko pellit kiinni. Pötkilleen vähäksi. Niin, hyvää maanantai-jatkoa ja uutta viikkoa. Kaillahan saanko huomenna jotain tehty. No ei vaan. Tuli annota tänään tässä aamulla. Siivottuun taas paikkoja. Jotta on niinku ihan järkevääkin. Joo. Eiku morjesta.